nyt taisi jäädä tähän. Ja 75 saatiin. Satunnaisesti. Okei, Juha. Kuinkas tästä? Niin, hyvää aamupäivää munkin puolestani. Aika odotettu tulos itse asiassa. Ei varmasti yllätä ketään, tai luulen ainakin. Näiden hyvien edeltävien puheenvuorojen jälkeen on hyvä jatkaa. Mä tuon ihan samoihin teemoihin vähän eri tulokulmaa nimenomaan palvelujen ja palvelujärjestelmän näkökulmasta. Minä ja mun noin 15 000 hengen huippuammattilaisten tiimi vastataan helsinkiläisten sote-palveluista, ja en mene niihin nyt isosti, mutta haluan tämän viitekehyksen, jolla me uudistamme radikaalisti palveluja, niin näyttää teille tähän pohjaksi. Eli me käytämme Quadruple Aim nelimaali-viitekehystä, jossa vaikuttavuus on yksi keskeinen osa-alue, mutta on hyvä ymmärtää, että näiden kaikkien pitää parantua. Ei voida lähteä siitä, niin kuin täällä esimerkiksi Juha Tepperi viittasikin, siitä, että otetaan yksi kulma ja lähdetään vain sitä muuttamaan, koska näillä on selkeät yhteydet, syy-seurausyhteydet tai vaikuttavuusyhteydet keskenään. Tänään puhutaan vaikuttavuudesta, mutta on hyvä todeta tähän jo suoraan se, että esimerkiksi asiakaskokemuksen ja vaikuttavuuden yhteyshän on keskeinen se kokemuksellinen vaikuttavuus, kun ihmiset hakevat apua, tukea, ratkaisua johonkin asiaan, niin on selvää, että se miten se koetaan vaikuttaa myös lopputulemaan. Toisaalta henkilöstökokemus on keskeinen, on erittäin vaikea tuottaa vaikuttavia palveluja, jos henkilöstökokemus on huono ja näin edelleen. Eli nämä liittyvät hyvin vahvasti toisiinsa. Ja sitten sanon jo samassa yhteydessä sen, että en todellakaan yritä avata kaikkea sitä vaikuttavuutta, jota me arvioimme, jota pitäisi arvioida, jonka pitäisi olla tavoitteena. Että tuon tähän pari tulokulmaa, jotka vähän avaa sitä arkea, missä toimitaan. Mutta että vaikuttavuus ja tiedolla johtaminen, niin kuin täällä on aiemmin jo todettu, meillä on valtava tietomäärä monista asioista olemassa, ei kaikesta, kuten sosiaalipalveluista, sosiaalialan osaajien tekemästä työstä, ei olla vielä riittävän tietopohjan varassa. Mutta että tiedon ja indikaattorien tai mittarikokonaisuuksien kirjo on mieletön, meillä ei ole kansallisesti yhtenäistä näkyä eikä edes pienemmissä joukoissa yhtenäistä näkyä, millä pitäisi mennä eteenpäin. Toisaalta kun mietitään sitä yksittäistä asiakasta, kuinka hänen kohdallaan ollaan oltu vaikuttavia. Täällä on aika paljon puhuttu nyt tutkimustiedosta, ehkä rekisteritiedosta, ja sitten toisaalta pitäisi aina löytää sen yksittäisen asiakkaan ja yksittäisen vaikutuksen kohteen ikään kuin saama hyöty ja lopputulos. Niin mehän aika paljon puhutaan asiakassuunnitelmasta muun muassa tulevassa lainsäädännössä, mutta kuinka paljon siihen sidotaan aidosti oikeasti sellaisia mittareita, joilla voidaan sitten sekä me että asiakas yhdessä nähdä, kuinka se suunniteltu asia, kuinka ne suunnitellut hänen tavoitteensa on toteutuneet. Esimerkkinä me on lähdetty aika yksinkertaista asioista. Korostan, nämä eivät ole meidän kaikki vaikuttavuusmittarimme. Meillä on paljon sellaisia, mitä esimerkiksi Juha Tepperi tässä viittasi, että on ikään kuin kuitenkin välitavoitteita tai prosessimittareita, jotka myös liittyvät vaikuttavuuteen. Mutta että on nostettu sellaisia keskeisiä, ja mä kohta perustelen, miksi nämä, että näissäkin etenemällä jo saadaan paljon erittäin hyvää aikaan sekä järjestelmätasolla, yhteiskunnan tasolla että yksilön tasolla. Että on tunnistettu joitakin terveysindikaattoreita ja hyvinvointiindikaattoreita, ja näitä halutaan nähdä kokonaisuutena, koska näillä juuri pyritään tukemaan integraatiota. Eli halutaan tukea sitä, että vaikka meillä hyvinvoinnin puolelta ei ole niin betonissa olevia tietoon perustuvia vaikuttavuusindikaattoreita, niin sitä työtä pitää tehdä ja sitä ikään kuin tietopohjaa pitää rakentaa. Mutta se, että miksi nämä on valittu, nämä ovat kuitenkin sellaisia toisaalta kansanterveyden ja kansansairauksien ja toisaalta hyvinvoinnin tai toisinpäin pahoinvoinnin eli sosiaalisen syrjäytymisen riskitekijöitä, joista ollaan aika lailla yhtä mieltä tai joista on aika lailla kuitenkin näyttöä taustalla. Nämä ovat aika yleisiä, etenkin nuo terveyden riskitekijät eli indikaattorit, niiden yleisyys on aika suuri. Hyvinvoinnin riskitekijöiden yleisyys on etenkin meillä korostunut tai keskeinen. Näihin pääosaan ainakin on olemassa vaikuttavia interventioita, eli puhuttiin vähän siitä sijaismuuttuja ja välimuuttuja asiasta, että totta kai osa näistä perustuu siihen, että meillä on erittäin vahva evidenssi siitä, että kun verenpainetasoa lasketaan sekä väestö- että yksilötasolla, sillä on vaikuttavuutta
koviin loppumuuttujiin, että me ikään kuin joudutaan ottamaan annettuina tietty tutkimusevidenssi ja pohjaamaan siihen näitä indikaattoreita. Nämä myöskin tukee omahoitoa, itsehoitoa, sitä asiakkaan oman vastuun kantamista, ettei syrjäydytä siihen, että me teemme kaiken asiakkaan puolesta ja sitten katsomme, kuinka meidän toiminta on vaikuttanut asiakkaan kohtaloon. Että kyllähän ihmisellä itsellä pitää olla avaimet käsissä. Hän itse tekee sitten sen valinnan, kuinka paljon niihin vaikuttaa, niin kuin tässä edellä oli puhetta. Ja etenkin sosiaalialan ammattilaisten osalta meidän pitää käydä yhdessä tätä asiaa läpi ja yhdessä rakentaa sitä tietopohjaa ja näyttöä, koska itse en ainakaan tunnista tai allekirjoita, että sosiaalityö tai sosiaalialan osaaminen ei olisi vaikuttavaa, mutta sen näkyväksi tekeminen tätäkin kautta on erittäin tärkeää. Nämä on myös toisinpäin meille tärkeitä, eli mä en nyt ehdi tässä mennä tarkemmin meidän asiakassegmentointiin, mutta on selvää, että palveluja on syytä kohdentaa niihin hauraimmassa asemassa oleviin, niihin, joilla meillä on ikään kuin eniten voitettavaa. Nämä on paitsi vaikuttavuuden, niin myöskin riskien tunnistamisen ja palvelujen ja voimavarojen kohdentamisen apuvälineitä. Eli nämä on myöskin sitä kautta tai siitä näkökulmasta valittuja. Sitten lyhyt välähdys. Yhdestä esimerkistä, jolla tavalla näitä konkretisoidaan, eli me ollaan tekemässä Sitran osin rahoittamana yhdessä Duodeckimin, Saarikan ja sitten meidän tämänhetkisen asiakastietojärjestelmän toimittajan CGI:n kanssa hanketta, jossa tehdään tämmöistä terveyshyötyarviota. Sen nimi on nyt terveyshyötyarvio, koska siinä on lähdetty liikkeelle näillä terveysindikaattoreilla, mutta sitä itse asiassa hyvin pian laajennetaan terveys- ja hyvinvointihyötyarvioksi. Eli siinä haetaan näiden tiettyjen indikaattoreiden perusteella olemassa olevaa dataa, tehdään sen perusteella ikään kuin virtuaalinen läpikäynti, tsekkaus, jossa katsotaan, että millainen ikään kuin vaje mahdollisesti meillä on, eli asiakkaissa, joilta me tiedetään, että on näitä tiettyjä riskitekijöitä, niin emme ole kyenneet tukemaan riittävästi siinä, että niissä olisi tapahtunut muutosta. Tai toisinpäin, tietenkin voi olla tilanteita, joissa tunnistetaan, että on laitettu liikaa paukkuja tai liikaa tehty työtä joidenkin osalta. Eli tämä on ikään kuin järjestelmätason laadun ja vaikuttavuuden kehittämisen asia, mutta myöskin sitten yksilötason, eli että voidaan pureutua sinne yksilötasolle. Siinä on tiettyjä tietosuojaa ja rekistereihin liittyviä asioita, jotka vielä vaatii osin ratkaisua, että sen tekeminen on astetta haastavampaa. Ja siitä päästään siihen, että me saadaan tietynlainen riski- tai tarveprofiili. Nämä nimet on vähän haastavia, tämä semantiikka on kovin delikaattia, mutta oleellista on se, että tunnistetaan niitä asioita, joita sekä järjestelmätasolla että yksilötasolla kannattaa tehdä paremmin. Ja täältä on mun näkökulmasta saatavissa myös niitä juuri äsken peräänkuulutettuja nopeita voittoja, eli siis ei tarvitse 35 vuotta seurata, mitä tapahtuu näiden profiilien osalta, vaan jo puolen vuoden ja kahden aikajänteellä voidaan nähdä muutoksia, joilla ainakin hyvin todennäköisesti voidaan väittää olevan vaikutusta tai vaikuttavuutta. Ensimmäisiä sellaisia ajoja tehdään jo tässä ihan lähiaikoina. Ja sitten ehkä vielä, mihin samoin Kaima Juha Teperi tässä viittasi, on se, että mihin suuntaan ollaan menossa toiminnan ja palvelujärjestelmän arvioinnissa nyt. Jos maakunta- ja sote-malli etenee, joka tapauksessa eteni tai ei, niin valinnanvapaus tulee lisääntymään, kilpailu tuottajien välillä tulee lisääntymään ja ne mekanismit, joilla kannustetaan tuottajia tekemään vaikuttavia palveluja, jolla korvaukset ohjautuu, niin niihin nimenomaan kannattaa nivoa näitä asioita. Eli toisaalta tietenkin asiakkaan näkökulmasta on ihan keskeistä, että asiakas saa palveluun, jonka hän kokee hyväksi, että palvelu on saatavilla silloin, kun sitä pitää olla, mutta myöskin, että se on vaikuttavaa. Täällä on joitakin esimerkkejä siitä, miten näitä valintatilanteissa voitaisiin kommunikoida tai hyödyntää siinä asiakkaan valinnassa näitä vaikuttavuuteen liittyviä asioita. Et me olemme mukana myöskin, niin kuin varmasti moni muukin täällä, ODAssa, eli oma-olossa, jossa kehitetään nimenomaan tähän liittyviä asioita, jotka näkyy suoraan sinne kansalaiselle sähköisten palvelujen kautta. Ja se on tavallaan se asiakkaan näkökulma. Mutta keskeistä on tietysti myös sen, kun sote-järjestäjän, jos järjestäminen ja tuottaminen erotetaan, niin sote-järjestäjän näkökulmasta varmistaa, että ne tuottajat, jotka pelikentällä on, tietää, mitä heiltä odotetaan, ohjata rahoitusta sen mukaan ja myöskin tosiaan seurata sitä tuottajan
toimintaa, että sieltä löytyy sitä vaikuttavuusnäyttöä. Tiukimmillaan karsia pois tuottajat, jotka eivät saavuta tätä, tai ohjata muulla tapaa insentiivi- tai sanktiomenetelmin tuottajia. Ja sitten totta kai tuottajille toisinpäin he menevät, jos järjestäjä on riittävän vahva, niin he menevät sen järjestäjän antamien speksien mukaan ja toimivat niin. Ja totta kai tuottajan oman laadun varmistamisen kilpailukyvyn, että pystyy osoittamaan asiakkaille myös julkisesti, että olemme vaikuttavia näkökulmasta, nämä asiat on erittäin tärkeitä. Eli tämä on sillä tavalla minusta keskeistä, että nämä nivotaan vahvemmin osaksi palvelujärjestelmää, mutta niin kuin sanoin, ei pidä niin kuin yrittää kurottaa kuuta taivaalta. Ja esimerkiksi näihin mä olen erittäin samaa mieltä vaikkapa elämänlaatuindikaattoreiden tai laatupainotettujen elinvuosien merkityksestä, mutta että tavallaan siihen ikään kuin sen suoraan tähän heittäminen on haastavaa kahdesta syystä. Meillä ei ole vielä esimerkiksi tietopohjaa, jolla niitä suoraan pystyisi tähän tuottamaan, mutta sekään ei välttämättä ole ongelma. Mutta sitten mitä kauemmas mennään ikään kuin sote-palvelusta, eli esimerkiksi elämänlaatu, onnellisuustyyppiset näkökulmat on keskeisiä, mutta niin kuin hyvin tiedätte, hyvinvoinnin ja terveyden näkökulmasta sote-palvelujen merkitys on 15-20% luokkaa. Et sitten jos lähdetään niitä leipomaan tänne kuin tuottajan insentiiveihin, niin sitten pitää ainakin selkeästi sanottaa sitä paremmin ja määrittää, mitä muutosta sillä erityisesti haetaan. Tämä oli tosi lyhyt niin kun muutaman asian nosto tähän loppuun, kun aikataulu on napakka, mutta pointti on, että tehdään yhdessä mielellään kansallisesti ja siinä mielessä on hyvä, että THL on tässä aktiivinen parempaa sotea ja toimivampaa sotea. Kiitos. Kiitos Juha. Näin maakunnan rakentajan näkökulmastakin äärimmäisen mielenkiintoinen. Herätti varmaan paljon ajatuksia. En tosi huomaa nyt itse kommenttia. Tulisi mieleen Teperin Juhalta, joka alkupuheenvuoron, että nämä puheenvuorot ylipäänsä, niin herättikö ajatuksia? No kiitos. Varmasti jokainen aika on vähän. Ehkä nappaa tuosta viimeisestä Kaiman esityksestä yhden asian. Kun tavallaan problematisoin osaltani esityksessä näitä välituloksia ja välimittareita, niin kyllä mun mielestä se konkreettinen toiminnan kehittäminen konkreettisten mittareiden pohjalta ja tämä Helsingin tapa ottaa kiinni niitä yksilötasolla olevia mittareita johtaa sitten palveluiden niin kuin todella mielekkääseen vaikuttavuuden paranemiseen ja viittaa nyt siihen vaikuttavuuden jakauman parantamiseen, eli jos muistatte sen mun yhden kalvoni, jossa todettiin, että alimmassa tuloluokassa nämä estettävässä olevat kuolemat vaan on lisääntyneet, kun pidetään huoli, että kaikilla niiltä, jotka terveyskeskuksen palveluiden piiriin pääsevät, tehdään tällainen kartoitus, niin sitä ohivirtausta pystytään saamaan tehokkaasti kiinni. Ja tässä on täsmätoimenpide, joka voi tätä häpeäpilkkua, sanotaan, meidän järjestelmässä tehokkaasti hoitaa. Kaikki esitykset oli tosi kiinnostavia. Tästä olisi helppo keskustella pitkään, mutta luulen, että aika on rajallinen. Joo, tähän viimeisen on äärettömän helppo yhtyä. Asia todella on niin, että kaikki hauska loppuu aikanaan. Niin myös tämä sessio havaintojeni mukaan lähes ratamestarin asettamassa alkuperäisessä ihanne aikataulussa. Kiitokset tässä kohtaa kaikille esiintyjille. Juhat, Markku, Minna, Eila, erittäin kiinnostava sessio. Kiitoksia salin täydelle yleisölle aktiivisuudesta ja kiinnostuksesta. Kiitos Kallelle tekniikasta. Kalle ei taida enää tässä olla paikalla. Mutta päivät jatkuu. Toivotan teille oikein hyvää jatkoa ja kaunista kesäpäivää Hämeenlinnassa täällä verkatehtaan uumenissa.